No niin, moro vaan kaikille. Se on Maketsi tässä näin. Tervetuloa uuden videon pariin. Multa on pyydetty tuolla aiheeksi cheerleading ja tota, videolle. Tosiaan tällä videolla puhutaan vähän siitä. Ja kuvauksessa tosiaan linkki meikäläisen discord servulle Liity sinne ja muistahan tilata kanava ja tykätä videosta. Mennään videoon. Kun multa, mulle usein tullaan sanomaan, että cheerleading, mitä se tarkoittaa? Kun mä kysyn joiltain, mitä tarkoittaa cheerleading, niin moni sanoo, että vähän pukeisia tyttöjä. Se on niinku ekaa, mikä tulee ja koskaan oikeastaan ei saa minkäännäköistä muuta, tota, muuta syytä. Mutta tässä tuleekin viisi asiaa, mitä tulee ottaa huomioon. Eli cheerleader on yhdistelmä stuntteja, pyramideja, akrobatia ja tansseja. No siinä oli itse asiassa jo neljä asiaa, jotka poikkeaa tästä ensimmäisestä väittämästä. Ei sikäli, että vähän käsittää olisi mitään vikaa, mutta se ei ole se totuus. Siirin jakautuu, seuraava kohta on, Sirling jakautuu kilpailumuotona toista poikkeaa alalajiin. Eli siiriin eli siihen enemmän siis tunti akrobatia puoleen, ja siirtanssiin Tanssiin, jossa sitten pääosassa on se tanssi. Siinä kohtaa. Et siinä on kaksi alalajia, että siinä voi vähän sillä mennä. Noi Chillingin ohjelmat on sitten puolestaan näyttäviä ja joukkuetta on siis tärkeä on tekniikka, hypyt, pirulätit, notkeudet. Ja mihin mä en ite menis noista, niin mä en oikeastaan menisi tällä hetkellä yhtään mihinkään. Kyllähän toi lajina siis kiinnostaa ja ois se kivasta, mutta se vaatisi harjoitusta ihan perisestä. Sitten seuraava tota, on että ei vaatii laajena voimaa, no sitä muuta löytyy ihan omasta takaa. No notkeutta ei löydy niin kuin mä sanoin, löytyy. Ja kykyä työskennellä ryhmässä, no sehän on ihan mukavaa. Ja sitäkin löytyy. Ainoa mitä mä en tosta lähtisi, niin toi notkeus. Ei muuten, mä en halua soittaa lanssia paikalla. Tota, lajissa kilpaillaan kansainvälisesti MM-tasolla ja sekä maanosa kilpailussa, kuten EM-kisoissa. Ja tosiaan tässä paras ryhmä on, tai paras maa on Yhdysvallat. Suomekin pärjää nyt öö, ihan kohtuu hyvin. Tota, sitten mä tähän loppuun, tai tähän videoon, tähän kohtaan tuun katsomaan, tuun tuota, kertomaan vähän viisi faktaa tästä. Eli fakta numero yksi, laji ei pelkästään ole vähäpukeisia naisia. Fakta numero kaksi. Lajia ei ole suunniteltu tytöille eikä pojille. Enemmistö on tyttöjä. Ja fakta numero kolme. Jostain syystä moni ajattelee kyseisen lajin aivan väärin. Eli että se olisi niitä vähäpukeisia tyttöjä. Fakta numero neljä. Se on vaativaa. Ja vaatii todella paljon. Ja fakta numero neljä. Jos sä ajattelet, että se on vaan vähäpukeisia tyttöjä, niin jätä väliin mä ehkä sanon, sanon tohon, tohon tosiaan semmoisen, että jos, jos niinku se yhtään lajina kiinnostaa, mua itseä kiinnostaa ja on, en no, aika pitkään, mutta en oo kuitenkaan sitä harrastanut tähän mennessä paljon. Joo, tota, ei kai siinä. Nähdään seuraavan videon merkeissä. Tässä videossa tuli tosiaan vähän asiaa cheerleadingista ja jos totiaan, tosiaan haluat ehdottaa tulevia videoita, niin pistä tuohon deskiin. Tai te, pistä tuohon linkistä Discordiin. Mene sinne Discordiin ja kommentoit sinne videoidat kanavalle tosiaan. Mutta muistakaa tämä. Eli hommahan toimii yksinkertaisesti niin, että tähän videon alle jättäkää palautetta, kertokaa mitä tykkäät tämän tyylistä videoista ja tota, muistakaa tykätä ja tilata kanava. Mä kekittää kuitta, nähdään seuraavalla videolla.